auton avaimet. Ui saatana. Pakko päälle. Meikä kyllä huippukuski. Mihinkään tästä. Nyt tonne Mikkelin keskustaa, koville mestoille, Kalakalle liikkeeseen ja käydään jututtaa Jaria tästä kaikuhommasta. Käydään katsoa, että onko se vielä paikalla. Kello on 16.51. Varmaan kauppa menee kohta kiinni, mutta jospa se malttaisi hetkisen vielä odottaa. No niin, nyt ollaan perit. Otetaan täältä korruptiopullakko, mennään kylään. Siinä on Mikkelin paras kalastusliike. Päivää vaan. Kari, pullatkin toi. Ei saa. Ja. Tää on pahaa. Meneekö teillä kauppa kiinni? No ei se mitään. No niin. Sehän menee ihan sopivasti. Joo. Hyvä. Niin, Ari sitten rupeaa meille kertomaan tästä Deeperin hittikaiusta, että minkälainen peli se on, niin ei muuta kuin katsotaan mitä Rasiasta löytyy. Eli tää on mukana kannettava kaikuluotain, mitä käytetään älypuhelimen kanssa. Eli ostaa tämmönen anturi, mikä toimii niin kuin normaali kaikuluotaimessakin ja sitten älypuhelin toimii näyttönä. Ja nämä keskustelee Bluetoothilla keskenään ja toimii Android-puhelimissa sekä Applen iPhoneissa, Google Play-kaupasta tai sitten Apple Storesta sovellus tähän, mikä on ilmanen ja ei muuta kuin luotaamaan kaloja. Tää on kelluva peli, että se voidaan siiman päässä laittaa esimerkiksi veneen viereen siihen ja nähdään mitä on kaloja alla tai sitten voidaan heittää kauemmas. No mites talvella niin pilkkiessä? Samalla lailla voidaan avantoon vaan laittaa, niin se siitä lukee sitten. Kestää pakkastakin. Kestää pakkasta. No niin, loistava homma. Ja anturi ladataan täältä, tää on kierteelle kiinni ja mini-USB-väylä on täällä ja toisessa päässä USB ja tällä saadaan ladattua jonkun tunnin kestää lataus. Voidaan ladata USB:lle tai sitten suoraan verkkovirrasta tai sitten veneessä, jos on tupakansytytin, niin tässä on adapteri siihenkin ja silläkin saadaan ladattua sitten veneessä. Yeah. Tää kyseinen sovellus ja voidaan laittaa se pyörii tästä tämmönen simulaatiotila, niin nähdään vähän miltä se sitten näyttäisi kun oltais vesillä. Tuossa ylärivillä näyttäisi oleva kalenteri, kameratoiminto, sää, muistiinpanot. Sitten kartatkin saa näkyviä ja sitten voi julkaista näköjään sosiaalisessa mediassa noita Kyllä. kalatietoja. Jaa, tämähän vaikuttaa ihan fiksulta vehkeeltä. Kyllä, tässä on toimintoja hyvin paljon. Ja nyt tuossa rupeaa tulemaankin kalaa näkyviin tuossa kaiussa. Joo, vissiin näyttää lämpötilat ja luonnollisesti sitten nuo metrimäärät tässä. Joo, metrimäärät kyllä näyttää. Selkeä, yksinkertainen käyttö. Joo. Tää on nyt niinku kuljetettavuudeltaan ihan omaa luokkaansa, Ne. että kun ei tarvi mitään virtalähteitä erikseen ja tosiaan kun se puhelin on joka tapauksessa mukana, niin tietyn tyyppiseen kalastukseen ihan älyttömän kätevä Joo. laite. Laatikon takaosasta. Niin. Ihan hyvän näköiset on myös nääkin. On. Ei oo semmoset niinku Rimipalin näköiset. Niin. Joo. Kyllä. Kohan designiinkin panostit. No on. Oho, kohdelakkaukset pakkauksia. Nyt on laitettu rahaa pakkauksiin. Tää on lähettävä sitten testaamaan ihan tonne vesille. Tää mennä tonne laiturin nokkaan tai veneelle heittelee. Loistava homma. Mitäs muuta laitetaan? Paljon sillä on rahaa. Niin. Pitäisikö katsoa mitäs kaikkea sulla tällä kaupassa on? Niin Joo. on se ihan hauska tietää, että mitä kaikkea jännää löytyy. Vähän muuttunut viime näkemistä. On joo, vaihdettu järjestystä ja hyllyjä vähän uusittu ja koetettu saada vähän avarammaksi sitä liikettä, että olisi tavarat hyvin esille. Joo, hyvä Niin näköistä. Mikä on ollut hitti-uisti tänä kesänä? No, hitti uistin on ollut Pertsa Vaappu. Minkälainen se on? Katsotaan täältä näin. 5-8 Jarno tekemiä vaappuja, tosi hyviä kuhalle, hauelle. Ja sitten siitä löytyy myös hyviä taimenia ja lohivärejäkin sitten. Paikallisia tinttiuistimia tietenkin tuolla. Siinä on sitten semmonen varma otti ja Tintti? järviloinen. Kyllä. Okei. Siitä löytyy hirveä
hyviä malleja ja värejä joka lähtöön. Tää koos karkkikaupassa. Mitkä on parhaat eräkengät? Erään metsästyskäyttöön tuommoinen korkeavartinen Viking on hyvä. Ollut pitkään markkinoilla yli 10 vuotta. Tosi hyvä Gore-Tex-kalvoinen kenkä. Freddy Kruegerilla oli melkein tämmöinen. Ei ollut ihan, kun se oli semmoinen raitapaita. Niin just. Tuohan tuo punamusta väri semmoinen Kyllä. hitti ollut jo monta vuotta. Jotain sumppuja tuolla katossa. Sitten kun sattuu saamaan vähän enemmän kalaa, niin ei tarvitse kerralla syödä kaikkea laittaa sun. Ripaati Antti teki joskus koiransa karvoista jotakin. Mutta... Joo, kyllä se käy sekin tiettyihin peroihin hyvin. Liinat ja paulat ja muut tarvitsevat. Mitkä viinat? Liinat. Jaa. Jotkut tekee vielä, kato, paulattaa itse verkkoja. Niin on liina erikseen ja paulat erikseen ja sitten Just. Joo. aika makea. Pitäisikö vielä muksulle tänne? Tuohan tuo konkki, niin semmonen hittituotekin, vähän muotituotekin. Tosi kestävä. Joo. Mites pitkään sä oot tullut yrittäjänä tässä? Ollaan oltu Ari kanssa tässä vuodesta 2000. Että yli 14 vuotta tulee nyt. Kyllä se vielä virtaa riittää. Joo. Hyvä, se on kauppa käy ja hommat kehittyy. Kyllä. Väsäät sä tässä sitten tauolla aina perhoja? No perhoja väsätään joo. Nytkin tuossa on tehty vähän perhoja. Ja... Meneekö nuo myyntiin vai omaan tarkoitukseen? No nuo menee omaan tarkoitukseen tällä kertaa, mutta myyntiperhojakin tehdään kyllä tässä. Joo. Tilanteen mukaan ja hukkaako reissua päälle, niin sitten Niin. kiihtyy sidonta ennen sitä. Kyllä. Oli puhetta äsken tuosta kaikuluotaan, mutta langattomasta, niin kartta-aineiston saa myös nykyään vaivattomasti älypuhelimeen. Ja esimerkiksi Navionicsista löytyy tosi hyvät kartat, kaikki syvyyskäyrät, tarkka kartta-aineisto, niin edullisesti noin 35 € maksaa se lataus. Onko se kertalaaki? Kertalaaki. Ja sulla on sitten kartta-aineistoa, niin kuin, en edes tiedä miten paljon, mutta kaikki Suomen järvet ja ilmeisesti jostain Euroopan puoleltakin vielä. Jari laittoi tuosta navigointiohjelman päälle. Niin... Nyt missä on viimeksi ollut tuolla yöveellä, niin siinä on aineistoa sieltä. Ja, tuliko kala? Ei tullut, mä kävin nopeasti vaan testaamassa, että en opi kalastamaan. Aika nopeasti ja hyvin toimii kyllä. Joo. Ja normi tää zoomaushomma just sormella. Mitenköhän ulkomaan kartat olisi? Se on niinku tässä Navionics Europen nimellä, että siinä on varmaan ihan tosi laittaa. Päivittääkö se automaattisesti nuo kartat? Kyllä esimerkiksi täällä on lähialueella pieniä järviä, mitä ei ole vielä Navionics aineistossa, kun ne koko ajan tekee sitä. Niin se päivitys on ihan hemmetin hyvä, kun vuoden päästä vaikka päivität, niin oho, tähän on tullutkin tää. Mitä aikaisemmin ollut. Tää on melkein pädiä ladata tuo kaiku ja sitten tuo karttahomma ja pyörittää sitä. Sitten kun olisi vielä ohjaus, menee ohjaus pädin kautta. Niin ei tarvitse tehdä mitään, niin kyllä. Deeper kaiku tarttu mukaan tuolla ja aikaa meni vähän pisempään, oli sen verran hyvät jutut tuolla Jarilla ja Koosalla. Olisi voinut jäädä sinne istuskelemaan, mutta eikä siinä, mä lähden tästä syömään savukalaa. Jatkellaan.